Tiras MC ja Susi Ykkönen täällä ja tervetuloa Minecraft juhannuskalenterin pariin. Tänään on kesäkuun 11. päivä ja vuorossa on meidän 11. haaste. Näin on. Homman nimi tänään on timanttipalikan valmistaminen. Minecraftissa palikoita voi valmistaa itse ja tässä videossa me siis näytetään, että miten tehdä timanttipalikka. Ensiksi sä tarvitset tietenkin timantteja eli timua. Sä tarvitset yhteensä 9 timanttia. Ja joku ehkä huomasi, että tuossa seinällä näkyy timanttipalikan ohje, eli meidän ei tarvitse keksiä pyörää uudestaan. Joo, timanttipalikka valmistetaan työpöytällä. Ota työpöytä käyttöön, valitse koristeet ja paina nappia. Ja olkaa hyvä, tässä on itse tehty timanttipalikka. Tiesittekö te muuten, että tästä prosessista käytetään nimitystä työstäminen? Työstäminen tarkoittaa siis esineiden valmistusta toisista esineistä. Voitte pitää tämän mielessänne. Ja kaupan päälle täytyy vielä läpäistä pieni vapaajuoksurata. Tuossa ylhäällä ton ison timanttikuution päällä siis on meitä odottamassa aarrekirstu. Mutta katsotaan, miten tämä vapaajuoksutehtävä onnistuu. Ja hyppy, ja me onnistuimme taas. Niin, ja aarrekestu, mikä siellä on meitä varten? Arvoisat katsojat, miten tehdä timanttikuutio? Eli me saatiin timanttipalikan ohje. Suurenmoista. Että mennään ja asetetaan tuo timanttipalikan valmistusohje omalle paikalle. Haaste suoritettu. Keskikesän juhla on taas yhtä päivää lähempänä. Ja ei muuta kuin näkemiin.